Huomenta taas yrittäjäarki asioissa. Aurinko paistaa ja perjantai, joten varmaan ihan hyvät fiilikset aika monella, vaikka ei maanantaissakaan mitään vikaa ole. Ootko muuten itseäsi muistanut palkita pienistä onnistumisista, tai isoistakin onnistumista toki saa palkita, mutta monta kertaa sitä puuretaan ja tehdään sitä hommaa siellä työmaalla ja unohdetaan se, että pitäisi katsoa, että mitäs kaikkea on tullut tehtyä. Ainakin taputtaa itsensä olalle, ottaa jätski tai siideri tai lasipunkkua tai mikä se nyt on se oma hyvä juttu tai käydä vähän tekemässä jotain erilaista. Mennä vaikka elokuviin. Keskellä päivääkin voi mennä elokuviin. Eli katsohan vähän taaksepäin tai tätä viikkoa, että mitä oot tullut tehtyä, missä oot onnistunut ja palkitse itsesi jostakin pienestä onnistumisesta. Kun onnistuu, niin innostuu ja kun innostuu, niin onnistuu. Innostutaan. Moi moi!